Se on hyvää iltaa täältä pihamaalta nyt. Olin just tossa ajatellen mennä iltasuihkuun, mutta sattumalta just tuli mieleen sitten, että perhanan auto ei ole liekaan laitettu. Mä kävin aamulla tuossa kaupalla tänään jo pihan ulkona, mutta en sitten muistanut silloin, että käydä laittaa liekaa. Ja eipä se nyt sitten auttanut, kun lyödään hynttyt päälle ja ipahtaa tuossa autolla. Lähtee käyntiin vähän paremmin kuin lämmin moottorin. On tietysti sitten mukavampi lähteä itsekin liikkeelle, kun ehkä sisätilat on lämpimät. Siis ehkä. Mä en tiedä. Musta tuntuu, että se on se sisätila lämmitin taitaa vedellä viimeiseen, kun laikeri pitää aikamoista ääntä siitä. Ja tuntuu, että se lämmitystehokin on vähän miten ja niin ja näin. Että täytyy tuolta kierrätyskeskukselta käydä katsomassa sitten. Defan lämmitin. Mullahan on olemassa kiinnikin tuolla autossa kyllä teline siis, mihin sellaisen Defan lämmittimen saisikin laitettua. Niin, katsoo jos sellaisen kiinnikkäisen sopivan pöhisiä löytää sitten. Mutta katsotaan miten tässä käy. Nyt on lunki vähän päälle, no niin se. Täällä on aika rapea keli. Tosiaan. Noin. Joku tehnyt lumihommia, mutta onks tää taas? Ei. Vasemmalla kerralla on hankalampi kuvata, mutta menee se näin. Sitten siellä on oikein tässä nyt sitten komento jäädä tää Lahden päälle töihin ja se on tehtaalla joku seisokki, niin te kuulemma selväksi sitä mitä tekemistä toi olla, vaikka kyllä mun mielestä on. Nyt varsinkin kun no niin, otetaan kiirikkö tänne. Oi saamari. Tää on nykyään vaihdettiin tällainen digitaalinen toi ajastin. Se oli aikanaan sellainen manuaalinen, vähän niinku munakelun tapainen. Se oli sellainen aikanaan, että siitä laskee sitten, että montako tuntia etuaikaa se pitää säätää ennen lähtöä ja tolleen. Mutta no tässä on sitten lähtöaika asetetaan tuohon ja sitten onko se 2,5 tuntia niin siitä sitten ennen sitä niin muistaakseni lämmittää. Sitten tähän tuli vaihdettu suorapää tuohon. Kun ei, siinä oli aikaisemmin semmonen kulma. Ysikupin kulma tossa. Voi kato se kolento johdon kanssa. Niin. Se oli aikaisemmin semmonen ysikupin kulma Tossa niin se ei sitten mennyt sinne saakeli vielä. Arvotkaas onks toinen pää nyt sitten lumessa. Tietenkin. Taas meneekö tonne? Meniköhän tonne? No se on aivan taas lunta toi pää. Noin, ne on putsattu. Sitten noin. Nyt siellä on liaka päällä. Noin. Pitäisi siitä sitten lähtemään tämä lämpenemään tuossa aamusta. En tiedä. On sen verran pakkasta nyt. Mä katson, on 13, kun toi nyt on miinuslukemia. Niin ai niin, otetaan vielä noin. Niin, pakkasta on se joku 13 astetta. Täytyy sanoa, että hyvinhän tähän tottuu tähän kylmiin keleihin. Tossa tuli muuten jo saunassa kävi. Tossa tuli jo vähän lumipesullakin käytyä. Toki tietysti sivellisesti, kun onko tää nyt taas zoomaus päällä vai?
sivellisesti totta kai, mutta tuli tuossa ulkona, kun tuli jäähtymään tuolta saunomisen yhteydessä, niin tuli sit siinä lumipesu tehty itselle samalla. Siinä oli vaan yhdessä vaiheessa tuli pirullisen kierre tonne sisälle, kun pyyhän valahti pois tuosta vyötä siltä, niin piti äkkiä tehdä taktinen vetäytyminen sitten. Se tuli, mutta kyllä mä taas ulos sitten tulin uudestaan peseytymään, lumipeseytymään, kun sain pyyhkeen uudestaan sitten lanteelle tuohon. Menikin sitten ihan mukavasti taas sen jälkeen, että näin, nyt on sitten tarkoitus mennä tonne iltapesulle ja nukkumaan. Tuossa tuli tänään koko päivän niin joulusiivoulu on tullut tehtyä tossa ainakin nyt osittain, että keittiö tuli puinattu ja nyt sitten imuroin tuolla pölyttötomut pois ja sitten lähempänä joulua olisi tarkoitus sitten mopata lattiat ja tampata matot sitten tuossa ulkona ja antaa sitä tekemistä jonkun verran, mutta että hyvin on saatu tehtyä. Ja mä en tiedä, varmaan vielä pesen ton WC-lattian ja vesipesulla varmaankin. Ja katson nyt mitä tässä tulee tehtyä. Että koristeet toki on jo laiteltu tossa ihan mukavasti. Ja loput sitten tontut laittaa sitten vilisemään tuossa ikkunoihin vähän myöhemmin. Ja tullaan ja varmaan tuossa reilu viikon päästä sitten tontut vilisemään ja tullaan, että, mutta muita koristeluita on jo tehty ihan hyvin ja näin. Mutta minä lopettelen tämän iltavideon tähän seuraavaan kertaan.